Se on nyt Furunolla pakko paikka. Se on pakko rakata, jos Furuno saa finaaliin päästä, niin se on nyt voitettava tämä erä. Siellä meni Furunon kuutolle ihan omia aikoja. Sinähän se on myllylle, niin Tanner tömähti. Tasainen nyt Furuno. Kolmonen lähtee ulos Furunolta. Furuno, teillä ei ole paljon varaa sniftailla ja softailla, se on nyt hyökättävä. Tämä meidän on voitettava, jos aiotaan tapella finaalipaikasta. Nyt Kairan kulkijoilla on nyt parempi tilanne, niillä on hyökkääjiä ylhäällä. Ja nelonen lähti Furunolta, nyt kaikki Furuno on siellä takana, etumiehille ei ole etumiehiä eikä niille ole palloja. Kato, Furunot juoksee taaksepäin. Ne lähti kotiin, no niin, nyt tulee. Ja että hyökkäysalueella ei saa kerrallaan olla kuin 3 hyökkääjää. 7 lähti ulos, nyt siellä enää Furunolla 3. Ja ne kaikki on tuolla. Ja 6 lähti ulos, nyt on Furunolla enää. Nyt näyttää vaarallisesti Furuno siitä, että teille tulee lähtö. Muistakaa 3 sääntö. Ja nyt lähettiin ja se lippu, selvä lipun ryöstä. Ja silloin menee Kairan kulkijat. Niin, näin juuri, eli